Moikki Lesmo ja Meksun Talluri tässä näin. Moikki Lesmo ja Meksun Talluri tässä näin. Ja tänään olisi Storytime-video nimittäin. En ole tehnyt 2 viikkoon videota, koska koulut ovat alkaneet. Ja pitää opiskella oikein kunnolla, että pääsee peruskoulun edes joskus läpi. Mutta sen takia en ole tehnyt videota 2 viikkoon. Niin, oliko jo tarpeeksi selitetty? No ei vaan, en ole keksinyt mitään videoideaa. Paitsi viikko sitten tapahtui jotakin, mitä ei olisi pitänyt käydä. Minä pyörtyin. Tämä on Storytime-video, kun minä pyörryin koulussa. No niin, tästä se lähtee. Tämä lähtee hyvin simpelillä, että okei, koulut alkoi ja mentiin ihan normaalisti sitten oppitunnille ja hetki, mikä oli ensimmäinen tunti? Ensimmäinen tunti taisi olla, no kumminkin mentiin tunnille ja se ei ollut eka tunti, eikä ollut toinen tunti. Sitten se taisi olla 3. tunti, jes. Se oli 3. tunti. Se oli vain 45 minuuttia vaan oppitunti. Se oli biologia. Mentiin biologian tunnille. Ja ei kai siinä. Opetti siinä ainakin puoli tuntia ihmisen keoista ja soluista se puukait. Sitten jossakin välissä mun päähän alkoi mennä, siis silmät alkoi sumenee. Sitten alkoi myöskin kuulo alkoi myöskin heikkenee. Sitten jossakin välissä mä näin pelkästään valkosta, mutta sitten hyvin vääsen mä näin värejä ja tolleen. Aikaa siinä viittasin opeille ja sanoin suorat sanat, että mua pyörryttää. No, eikä siinä mentiin tuohon eteiseen, koska sit se otti mun jaloista, että saisin verenkiertoon kiertämään. Ja sitten otin myöskin vettä. Otin ainakin monta lasillista. Varmaan kaksi lasillista otin vettä, että saisin tuon näkön taas toimimaan. Ja niin. Sitten mentiin sitten sohvalle. Minä makasin siinä jonkun aikaa. Siinä mä makasin jonkun aikaa. No sitten se oppitunti sitten päättyi sitten siihen. Koska se oli 45 minuuttia ja se mulla kesti ainakin se opetti puoli tuntia, kunnes vaan alkoi pyörryttämään. Ja niin, ja sitten se loppuminuutit makasin sohvalla. Sitten mentiin sitten toiselle 45 minuuttisen tunnille. Ja joo. Mutta pyörtymisen jälkeen on ollut sitten kipeänä. Joo, ja mä unohdin mainita, pyörtymisen jälkeen sitten tuli kipeäksi, mutta nyt on vähän tästä parantunut tästä kuumeesta ja näin. Mutta ei mukaan mitään muuta ollut. Tämmönen story time oli tämmönen, että
soluista ja ihmiskeoista. Sitä mulla alkoi pyörittämään, koska en mä tiedä, varmaan mä en tykännyt niistä kuvista tai en tiedä mitä oikein tapahtui. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Jos tykkäsitte, heittäkää peukkaa pystyyn. Tilatkaa tää kanava, jos olette uusia täällä. Mä tiedän, että olette tilanneet tämä kanava. Ihan hyvää juttua, että olette tilanneet. Ja on tullut myöskin uusia katsojia. Tervetuloa mun kanavalle. Mutta joo, me näemme ensi videossa. Se olisi Dalri tässä näin ja se olisi siihen asti. Moikka moi!